tahtoin sen verran sanoa vaan, että usea varmasti on ajatellut tuota, että ei äänestä enää koskaan, että se ei mitään kannata. Niin minäkin olen ajatellut, että turhaan politiikassa yrittää. Mutta nyt olen tullut siihen tulokseen, että miten huonosti pitää mennä ennen kuin ihmiset uskaltavat muuttaa puoluekantaa. Liinan pitäjä Kaisa-Leena Lilja. Annetaan pornokauppialla pienet aplodit. Kaisa-Leenalla on varmaan lähinnä naispuolisille kuulijoille jotain sanottavaa. Äiti, onko kotisi turvallinen vai riehuuko siellä tyranni? Tämä on joka naisen turvaväline. Meistä kaikista naisista löytyy Justiina. Nyt Pekka puupäät ja pätkät matalaksi. Tee loppu perhe väkivallalle ja liity barrikadimammoihin. Numero 550. Hyvää päivää vaan, että vihreä paitsi jännityksestä, niin jos vaan yhtään pääsee vaikuttaa, niin vähän sen niin kuin mukavammat olot niin yhteiskunnallisesti. Jo vanha konkari näissä kunnallisvaaleissa Ari Nurtsi Nummeliin. Tulen Nurtsi tänne, niin ihmeet saa sua ihmetellä. Joo, minä kun olen ilmeisesti tämän listan tällainen niin kutsuttu vellipöksy, niin julistan teille rakkautta ja harmoniaa. Eli Nurtsilla ääni paranee lääni. Sitten seuraavana on...